Turvallista ja halpaa matkantekoa. Tämän päivän katukuvassa on mopedi tuttu näky. Mopedia ajavat vanhat ja nuoret, miehet ja naiset, laihat ja vähemmän laihat. Mopedi on todellinen koko kansan kulkuneuvo. Se on luotettava työmatkoilla, vie telakan portilta aikaa säästäen kotiin. Ostosmatkakin käy mopedilla joutuisasti. Alati kasvavassa kaupunkiliikenteessä pysäköinti ynnä muine pulmineen mopedi on verraton. Se on myös oiva koko perheen monikäyttöinen kulkuväline. Nuoret taittavat koulumatkansa mopedilla, äiti ja isä käyttävät mopedia työmatkoilla. Mopedi sen teki, paljasti mitä ihanimman leiripaikan pienen metsätaipaleen takaa. Tottuneesti ja taitavasti äidiltä käy leiriaterian valmistaminen, ja asiasta toiseen samalla tapaa tottuneesti ja taitavasti tapahtuu suomalaisen mopon valmistus nykyaikaisin koneen ja menetelmin työskentelevässä suurtehtaassa toispual Jokke eli Suomen Turussa. Mutta lähtekäämme asioiden alusta, putkesta. Tässä terässirkkelissä saavat lukuisat putkiosat tarkan mittansa. Runko-osastolla on käytettävissä useita eri hitsausmenetelmiä, joiden käyttö määräytyy työkohteen vaatimusten mukaan. Mopedin takahaaran hitsaukseen soveltuu parhaiten sähkö, ja levyrungon etuosan kestävä liitos syntyy näin kahta liekkiä käyttäen, jolloin toinen liekki toimii hitsauskohdan esilämmittimenä. Tärkeänä esivaiheena lujan mopedirungon valmistuksessa on runkopuolikkaiden tarkka yhteenliitäntä. Tämä suoritetaan pistehitsauksella puolikkaiden ollessa ohjauskehikkoon kiinnitettyinä. Pistehitsatut puolikkaat voidaan nyt liittää toisiinsa. Asetyleeniliekillä sulatetaan saumakohdat ja tämän jälkeen puolikkaat ovatkin kuin samaa puuta. Keskisauman hitsaus tapahtuu pätevillä erikoislaitteilla, joilla taitava hitsaaja liittää mopedirungon pääosat toisiinsa ikuisin sitein. Aamupesu luonnossa. Ja sama mopeditehtaalla. Puoliautomaattiset hallintalaitteet johdattavat osien kulun kemiallisten ja sähköisten emäs- ja happopesu sekä huuhtelukylpyjen jälkeen nikkelialtaaseen, jossa osa saa turvallisen paksun nikkelivaipan. Huuhtelujen jälkeen tulee esineen pinnalle vielä viimeinen panssari, kromi. Kaikista maalaukseen joutuvista osista, tässä tapauksessa mopedin lokasuojista, on ensiksi poistettava niiden varastovaiheen ajaksi saama ruostesuojarasva, perkloorietyleeni-höyryllä, joka tehokkaasti liuottaa muun muassa rasvoja. Tärkeä toimitus tapahtuu elektrostaattisella maalausmenetelmällä, jolloin sähköiset maalihiukkaset hakeutuvat tasaisesti kappaleen pinnalle. Mutta tätä huulipunavaihetta on luonnollisesti edeltänyt pohjamaalaus täysin valumattomalla ruostesuojamaalilla. Maalattujen ja lakattujen osien kuivaus tapahtuu säteilyelementtiuunissa. Mopedin kokoaminen suuressa kokoonpanohallissa tapahtuu kuin laulussa kukka liittyvi kukkahan. Paikalleen asennetaan moottori, polttoainesäiliö ja niin edelleen. Mopedirunko siirtyy laskelmoidun täsmällisesti eteenpäin mies mieheltä, kunnes viimeinenkin ruuvi on kiristetty kiinni ja täysin valmis mopedi joutuu lopputarkastukseen ja testaukseen, joka tapahtuu testauspenkissä erikoislaitteella, joiden avulla mopedin suorituskyky voidaan trimmata vaikeitakin käyttöolosuhteita vastaaviksi.
Tehtaan oma koeajaja testaa kunkin uuden mallin ominaisuudet säälimättömän hurjapäisellä ajolla maastossa. Lopputarkastuksen ja testauksen läpäisseet mopedit pakataan käden käänteessä kuljetusta varten avaraan maailmaan lyhentämään halvalla ja nopeasti välimatkoja. Koska mopedi on todellinen koko kansan kulkuneuvo, on sen hankkijoista moni ensi kertaa tekemisissä moottorikulkuneuvon kanssa. Ympäri maata järjestettävissä tuhansissa huollonneuvontatilaisuuksissa mopedistit voivat perehtyä moottorin toimintaperiaatteeseen ja mopedin eri laitteisiin. Tämä on tärkeää varsinkin niille, jotka itse huoltavat ajokkinsa. Näissä tilaisuuksissa valmistaja puolestaan voi saada käyttäjäkunnan kokemuksista varteenotettavia vihjeitä uusia mopedimalleja suunniteltaessa. Älkää antako radionne soida liian äänekkäästi, sillä seinän takana saattaa olla naapuri, joka työn, levon tai sairauden vuoksi tarvitsee hiljaisuutta. Sama koskee mopedista lähtevää repivää ääntä, jonka eliminoimiseksi on kehitetty runkorakenteinen imuäänen vaimennin. Uusi menetelmä saa ammattimiehen varauksettoman kannatuksen, mihin kadunmieskin ilomielin yhtyy. Ennen sarjavalmistuksen alkua on mopedin jokainen osa käynyt läpi vastaavanlaiset tutkimukset ja soveltuvuuskokeet. Suunnittelijain muotoilema lasikuidusta tehty lyhtykotelon prototyyppi on tässä joutunut asiantuntijain huolellisen tarkastelun kohteeksi. Ja sarjavalmistuksen päästyä taas käyntiin viilettää Suomen teillä koko kansan kulkuneuvon uusin ja parannettu painos.